No paras on varmasti se, että siinä on niinku aina haastetta löytyy. Et koska nyt on tavallaan valmis save-shippe, että vaikka olisi niinku maailmanennätyksen tehnyt, niin mä uskon, että niilläkin on vielä sellaista niinku opittavaa. Totta kai siis huonoin puoli on varmasti se, että no seivät katkee joskus ja olosuhteet muuttuu ja silloin save-shippe tulee vaarallinen, mutta sitä ei pidä ajatella liikaa. Ei oo, totta kai siis onhan niinku hyppäjillä vähän sellaisia ajanjaksoja, että väli saattaa pikkasen pelottaa, mutta ei siis, mä oon ainakin mun mielestä päässyt tosi helpolla, että oon ollut suhteellisen rohkea hyppää. Jotain se liittyisi puutarhaan tai kukkakauppaan tai tällaiseen, että mä oon ollut niinku kiinnostunut siitä puolesta, että se voisi mennä sinne puolelle, jotain kukkakimppujen tekoa tai muuta. No tietyllä tavalla joo, siis niinku, että hiuksia tulee aina laitettu silleen, että pysyy varmasti kiinni. Ja onhan se niinku päivä rakentuu aika lailla se, että tulee ehkä jonkun verran välillä meikattua ja syömiset tulee niinku tarkalla aikataululla, niin sellaisia. Mutta ei mulle ole niinku semmoiset, että en mä hätäänny kovin helposti, että jos jää jotain vaikka reissusta pois, jos ei se ole oikein tärkeetä. No varmaan niin uinti voisi olla se huonoimpia. Mä oon jopa saanut siitä liikunnan opettajat joskus, että jos osaa niin kuin monia muita lajeja, niin miksei voi osata uida. En voi mitään. Siis kyllä mä pysyn pinnalla ja osaan tavalla uida, mutta ei ne niin kuin tekniikat mene mitenkään, enkä ole nopea uimaan. Tää on pidemmän ajan tähtäin ollut Rion olympialaiset. Et sitä on niin kuin haaveillut kauan, että pääsee sinne reissuun ja pystyy hyppäämään hyvin. Äiti ei sano mitään. Sehän on siis ollut jo pitkään sellainen, että no nykyään äiti kuulemma uskaltaa katsoa kisoja. Mä en ole ihan varma, jonkun pitäisi kuvata sitä, mutta siis se on ollut aina sellainen, että se katsoo ne silleen sivusilmät tai sitten se on mennyt katsomaan taakse katsoa joskus kans kisoja. Et sillä on vähän pelottanut, mutta kyllä se niin kuin nykyään uskaltaa ilmeisesti paremmin katsoa. Itse asiassa mulla on siis melkein mikä laji vaan, ja vielä parempi olisi, jos joku sellainen tulisi mukaan, joka osaa kertoa siitä lajista vaikka vähän enemmän, et koska siellä niinku saattaa olla tausta tosi mielenkiintoisia faktoja, oppia ne uutta. Ja kyllä sen, no joskus se riippuu vähän miten hyppyy, kun isolla seipäällä hyppää, mutta se on joko se on siinä heti maasta lähdössä tai sitten kun lähtee ojennus, niin sen huomaa siinä sitten, että onko niinku ojentanut vähän väärään suuntaan. Et ollaan niinku tavallaan siinä ylös alasin, niin siinä vaiheessa sitten huomaa. Teillä on haasteellisia kysymyksiä. Parempi olla vastaamatta. Näistä saa kuulla aina jälkeenpäin.